Morjentes ja tervetuloa taas tänne avaruuden kätköihin. Laitetaan Esan kanssa taas vähän lisää häkää pyttyyn. Satutko muistaa, mihin jäätiin viime kerralla? Muistan hyvinkin. Me piti seuraavaksi lähteä sinne Slylandrojen droonikoodia hakemaan. Kyllä. Slylandrojen koodiahan me lähdetään tässä hakemaan. Ja viime kerralla annettiin pataan Kohrahille. Näin tuli. Ihan viimeisenä asiana oli Kohrahin käkättimeen laittaminen. Mikäs olisi Kohr tapettu? Noniin. Tämähän se on. Se oli harvinaisen selkeästi merkattu sinne. Ja taas täältä nämä Esan 30 vuotta vanhat. En ehkä ihan, mutta nyt aika liki alkaa olla, niin muistiinpanot. Oliko siinä sekä että uutta ja vanhaa joukossa? Joo, siinä on itse asiassa tältä keväältä uusimmat ja vanhimmat sieltä. Jostain 95-oselta, 94-oselta. Joo. No, mutta nyt lyödään kultaa tiskiin Alfa Tukanaella. Nyt meillä on muuten just huonosti toi kamera. No, mäkin katsoin, että mä voin kurkata tuolta toiselta näytöltä sitten. Tehdään tämmönen. Tehdään tästä mitään tuo. Se on jonkun Umgahi juoni varmasti, että se on huonosti. Viime jaksossa on tosiaan Umgahit kaappas meidän lähetyksen hetkellisesti. Mutta siitäkin sitten lopulta onneksi selvittiin. Elektronista sodankäyntiä. Kyllä. Nythän me ei taviksena täällä nyt hilluta. Me lähdetään suoraan mukaan avaruuden valtatietä. Erittäin hyvä. Meiltä löytyy täältä device. Vuosiportaali. Päästiin taas tänne mukavaruuden kätkyyn. Muistelisin, että Riku Nuottajärven tekemät musat nämäkin. On kyllä en ihmettelis. Oikein niin kuin taidokas muusikko. Ja on tehnyt muitakin musiikkeja. Ja tähän uuteen Star Controlliin hän tosiaan palkkasivat Rikun tekemään musakkeja. Katoin mukavaruuden GT-kartastoon, niin meidän tulee menemään tuonne. Sittenhän me tehdään juurikin näin. Tämä on ekologista, löpöä säästyy. Kyllähän me ollaan vihreitä. Ja ekonomista myöskin. Nyt meidän pitää vähän luntata taas, että vähän piuhaa missä meidän tulisi olla. Mä oon hankittu tänne avaruusalukseen kissa myöskin lisäämään miehistön moraalia. Huomaatte, niin kissa on todella innokas avaruusmatkailija, eikä yhtään halua karkua. Mössö on tosiaan tämmönen erityisavaruuskoulutettu kissa, mutta se ei viihdy näköjään komentosillalla ollenkaan. Petta Korvi, täältä oli kuulunut huhuja. Mennään tarkistamaan niiden todenperäisyyttä. Joo, täältä suunnastahan sitä huikkailtiin enemmänkin, että käydään samalla vähän keräämässä Namusia. Primordial. Ui, tektoniikki. Ei oikein. Kasiklassi. Kyllä me ollaan edelleenkin todella niinku luonnonvoimia armoilla. Kyllä. Toi näyttää jotenkin herkulliselta toi pallo. Kieltämättä. Näyttääkö se yhtä herkulliselta toisessa näytössä? Kyllä se ihan namusen oloinen niinku olis. No voi helvetti. There was an attempt. Käydään nää kaikki nyt läpi, kun tarvit noista hyffeä kuitenkin. Joo. Komentosillan kissa menee tällä hetkellä johonkin laatikkoon tuolla. Toivottavasti se ei kohtaa se virtsalta se laatikko. Mä käyn varmistamassa asiaa. Tässä komentaja Mössö. Komentaja
Komentaja Mössö kävi vähän tutkimassa aluksi konehuoneen puolta. Tottahan se on hyvä tarkastuksia tehdä aina välillä. Tuo on vähän kuin toi Astro Chicken muuten. No kieltämättä tuossa. Joo, mitäs strutseja täällä oikein teurastetaan? Ei oo pääjalkaisen, pitää ampua pikkulintuja. Mikäs se tuo? Mukavasti saatu tuo miehistön murhaaminenkin käyntiin jo. Joo, kyllä. 5 tyyppiä, kaikki ihan mulkvisteja, että parempi. Mikä? En tiedä. Tuot jos katsoo muuten kohta niitä Rainbow-planeettojen koordinaatteja. Joo, kyllä. Vähän tuota nopeammin tuota kredittejä niiltä normeilta. Ei huono. Tämä on taas joku Chise World. Ötökkää siellä on. Tämä on melko tiuhaa asuttu. Ötökän lahtaus on... Ai. Nyt on riskiä jo. Nyt mä hyppään heti pois, jos tulee yhtään lämmää. Noin, oi saat. Uhuh. Me alkaa olla taas miehistön lukumäärä aika surkeen. Noista saa he 15 biodata per kikkeli. No niin kyllä, siihen pistetään herpostikin miehistöä. Ne on helposti tapettavia ja arvokkaita. Kyllä. Toimitaan niin kuin ihminen on aina toiminut. Niin, jos se voi tappaa, niin tapetaan. Niin, kyllä. Ja todellakin. Ja siinä niin kuin resursseja säästämättä. Ja resursseilla tarkoitetaan tässä tietenkin siis huonompi osasia. Eli niitä raukkoja, jotka on sattunut meidän kyytiin. Hyi olkoon. Tää tulee olemaan niin mukava tää homma sitten, kun ollaan saatu niitä... Kyllä se helpottaa. ...turvatyynyjä ja muita... Muita tota... 15 biodataa, tää on oikein... Joo, kyllä tommosia spathi... wannabeita pistää ihan mielellään pataan ihan ilmaiseksi. Niin, nää voi olla sukua. Sano. Jengi rupeaa jo kapinoimaan, kun porukka ei sitten enää kohta kuolekaan niin paljon, että tämä oli ihan helppoa. Niin tästä niin koko haaste häviää menee. Tästä avaruuden tutkimisesta. No kyllähän me saatiin 22 ukkoa tapatettua. No niin, no kyllä se on musta ihan hyvä lukema. Tämä oli vänkä nimittäin. Mä joskus kun ensimmäisiä kertoja tätä pelasin, niin mä missasin nämä Slylandrot sen takia, että nämä asuu kaasuplaneetalla. Niin. Yleensä kaasuplaneetalla ei ole mitään joo. Silleen niin kuin... Joo, huhut kertoo, että täällä on kaiken näköistä kaasupussukkaa, jotka sattuu omaamaan puhumisen lahjat, niin... Hello, visitor. We are the Slylandro. Terve vieras! Content to hover. A Slylandro speaker. Content to hover. Your presence here fills us with excitement. We have gotten so few visitors over these many drawn. We hope you can stay to talk with us for a time. Suusvelli, mikä se sinä olet? Ei pysty edes kunnolla aluksi tekemään. Luulisi, että niinku aluksen sisällä saisi sen kaasun. Niin. Vähän niinku Ortsella on ne niin. Vesielementit siellä. Kyllä. No se ei ole ihan tolleen mennyt niinku Arvon Slylandrot ajattelee. Oh my! What I mean to say is, they are, well, what do we use them when the male and the female, genitali. I'd rather if you didn't ask about them, okay? Okay. Especially not in front of Soul and Plummet. She's shy. Or said! You know, it's funny. We hadn't heard from the outside galaxy
Melnormei. Melnormit noin yhden proben ja loppu on historia. Kyllä. A race called the Melnormae stopped by. They said they had acquired some information revealing our existence, and they wanted to study us if we didn't mind. In fact, the Melnormae said they would pay us for the right to do so. Yllätys. I guess they are biology nuts or something. Anyway, in exchange for our information, they gave us a probe vessel. I said... Yes. Nyt näytettiin sulle plummet. No niin, nyt näytettiin, että kuka täällä on niinku fyysinen olento ja kuka on sit pelkkää kaasua. Mut. Can you give me details about your probes? Näille se on ehkä pikku juttu, mutta kaikille muille. It would roam the galaxy, gathering information and contacting alien races. And when it had filled its data storage units, it would return here and reveal to us everything it had learned. Our probe no, did not attack. No, tekstit ottaa se ei olisi hyökkäys, se on vaan puretaan kaikki. Part of the instructions we programmed into the probe. To do so would be reprehensible. Voitaisko pikkusen jutella siitä ohjelmoinnista? Vähän semmoista niinku... Niin toi lightning... Eikö siinä ole ohjukset? No. Joo. Ja se ei käytä niitä ohjuksia. Ei niin joo. Ai jumalauta. No on se ihan käsiteltävissä, varsinkin kun sitä sähköä tulee itselle niskaan. Vähän se olisi niinku yleiskuva tästä. But for the most part, we just adjusted its standard program, which went something like scan for targets as defined in target list. If no current target, then select new target from the current targets list using specified priorities. If current position is at current target, then set current behavior to new behavior based on behavior priority settings. Perform. Okay, that's the basic program. Yksinkertainen ohjelma. And here are the tables used by the probe behaviors with assigned priorities. Communicate 5. Record data 4. Analyze data 3. Seek replication materials 999. Move to current target 1. That's it. Siinä tapahtunut pikkusen tommonen niinku. Aha. Nyt hetkinen. Replication. I'd be glad to. You see, the probe has the capability to seek out raw materials, process the raw materials into component compounds, collect the compounds, and then, when it has a sufficient supply, it can build a duplicate of itself. We decided that since we had only one probe, we should change the replication priority and crank it up so that there would be more probes. Crank it up. Well, the factory setting was 2. Ay, ay, ay. At 1 and analyze data at 3. I told Joyce Lifting to set it a bit higher. Let me ask him what he set it to. Oh, my. That was a bit extreme, wasn't it? Joyce Licking told me he changed it to 999, the highest setting on the dial. Niin, mitenköhän se vaikuttaisi? Is that every time a behavior is completed or interrupted,
Niin heti kun tulee joku pienikin häiriö, niin se valitsee sieltä sen muussaus. Think about what a probe does. The answer is simple. It would spend more of its time seeking raw materials for its replication process. So what? I don't see what you are getting at, but I'll play along with you. Like I said, alien ships are the top priority target. Once a probe scanned a ship, it would instantly move toward it. Then, when it got to the ship, it would initiate communication automatically. When communications were terminated, a new behavior would be selected, and... Oh my. A new behavior would be selected, and since the replication setting was set to maximum, the probe wouldn't get time to pick a new target. It would use the current target, the ship, for raw replication materials. It would process the ship, break it into component compounds with electrical discharges. Juuri näin. Oh no! Oh no! Traveler, you must tell us what we can do! How can we stop the probes from destroying all life in the galaxy? Why yes, there is! You're a genius, Traveler! Why didn't we remember that? Oh, there's a problem though. How are we going to transmit the code? Well, while we ponder that problem, at least we can give you the... Niin nyt sen koodin voi antaa suoraan niille. If you run into a probe, you can destroy it without getting shot at. Joo. No tää helpottaa kyllä elämää jo aika huomattavasti. Anteeksi, nyt kysyttiin niistä glowipitseistä. Tuli vähän paha mieli. I said... Your explicit questions have put Solon Plummer in an unusual and intriguing mood. Kiehtovaa fiiliksi. Okei. Irstasta. Älä kerro yhtään enempää. Yes, there was another race. A highly sophisticated species of shaggy giants who made repeated trips to our world over a period of several dawn. They even installed a broadcasting satellite in orbit around our world, which let us talk with them whenever we wanted. They were called the... I'm sorry, I can't remember their names. It was a long, long time ago. Regursooritko? I wish I knew more of the information you seek, Traveler. But we last saw the shaggy ones just over 39 dawn ago. And very little from that era has remained... 39, kuinka paljon se yksi drahni oli? Hold on a minute. Let me consult with the associates, Joyce Lifting and Solon Plummet. Joyce Lifting, who has a better memory than I, recalls that the shaggy ones were described as being worried. They were always hurrying from place to place, seeking knowledge as though they were in a desperate search for some important secret, some answer to a question that they never shared with us. Solon Plummet remembers that the last time the Shaggy Ones visited our world, they came aboard a great circular starship, one even larger than your own. They had discovered their answer and were leaving to go somewhere, and they didn't tell us exactly where somewhere was. On todella tärkeet. No, I have told you. One moment, Joyce Lifting transmits. Joyce Lifting has remembered something else. Though it does not relate to the Shaggy One's question, answer, or departure destination. What my associate communicates is the description of a set of 10 worlds, unlike all others. The Shaggy Ones either discovered these planets, or, this is garbled, assembled them? We were told the planets were... Again, this is confusing. Niin noi, joo, nämä Rainbow Worldit, nehän oli semmoisessa niinku ikään kuin nuolemuodostelmassa. Joo, kyllä. Ja siinä oli kai joku idea, että ne osoittaa johonkin, mikä on sitten seuraavassa osassa niinku tavallaan. Not far from here. Another of these worlds circled a large white sun. That is all we can... Sininen tähti ei kaukana täältä. No, valkoinen. Kysytään sen vielä, mikä se drahni oli. The drone is our primary unit of time. It lasts for an interval equivalent to 4 million rotations of our planet.
A drone is subdivided into 2,000 Jarmasa. Now please, our turn. No, ei se nyt taattanut yhtään. No. Toi on aika hyvä pointti. The long brownish guys from the Ryu, with all the eyes and arms? They used to come visit us regularly about... Three Drahn, eli kyllä se on aika saakelin pitkä aika. All the interesting things they found from their scouting missions. They were really nice. Kiva. Why do you fight with them? Vihreitä. But the Urquhart were such good guys. They had lots of interesting things to tell us about. And they never got impatient with our questions. Well, I guess a lot can happen to a species in three drawn. Like turning green and evil. No. Joo. Olisiko se? Nyt me on varmaan juteltu tarpeeksi näiden kanssa. Can we talk about you some more later? Totta helvetissä. Goodbye. Nestepussi. Nyt mulla oli täällä lista niistä Rainbow Worldeista. Näin. Nyt me löydetään helpommin. Joo. Järjestelmät. Beta Pegasi 1. Siellä. Se on tuossa vasemmalla. Ja meillähän on jopa gasoliinaa aika kivasti. Olisiko tää ajella sit ihan? Sen vois vetää varmaan ihan. Kuinka paljon siinä menee? Onhan meillä bensaakin vaan. No kato, tuolla menee tuo raja tuolla alakulmassa. Joo. Eli me päästään niinku melkein mihin vaan. Mä haluan ensin vegaan, me katsotaan vähän, että jos sieltä löytyisi jotain. Kiva. Ukkoja meillä nyt ei hirveästi ole, että mitään isompia riskejä kannattaa ottaa, mutta... Meillä on huikea toi meidän aluskatalogi tässä, eli siellä on Spathe ja yksi tommonen Arilou 4, it's Hogfot pikki. Joo, ne on niinku varmaan huussaina käyttävät noin. Mutta mä en tiedä, jos Jogfottin aluksessa on mukavampi hengailla kuin näissä meidän aluksen miehistölaatikoissa, niin... Siellä on ainakin kieli. Bää. Toi on tietenkin ihan ultrapoppa. No, todennäkö. Tiedätkö, mikä olisi kuuli? No. Jos taas nykyään tehty, niin tuossa näkyisi päivä- ja yövaihtelu tuossa. Niin. Sä voisit niin yöpuolella... Niin kyllä, pysyisi siellä turvassa. Viileämpänä. Mut hei, näähän tekee jatko-osaa nyt, Paul Reiche ja mikä se toisen kaverin nimi oli, niin ne on ruvennut ihan tekemään virallista jatko-osaa Urquhart Masters sillä niinku kahden kesken. Ihan tässä nyt niinku tyyliin. Oliko se Redford? Redford vissi. Kumpi niistä oli se kolmas? Reiche oli the third. Joo. Niin ne on mun mielestä ihan, Redditistä on sitä vähän sillain seuraillu, että eikö täällä Vegas mukaan ollut mitään hyödyllistä? Aika huonolta näytti. Korvi, varisten aurinkokunta. Kvaak. Krääk. Kvaak. Krääk. Pitäis kyllä varmaan vähän testailla sitä, mikä Stardocki oli. Sehän teki siis Star Control... Se sai Star Control-nimen, mutta ei mitään näistä roduista tai mitään sisällöistä. Ja ne, tosiaan niillä oli Riku Nuottajärven palkka siihen musiikkia tekemään. Ja sen, mitä on niitä kuunnellut, niin... Oho, mitäs se noin kävi? Niin ne on ainakin ihan autenttisen kuuluisia, mutta tosiaan siinä on ihan... Se on semmoinen vähän niin kuin rinnakkaistodellisuuden Star Controlli, että niin se kertoo siitä, kun maapallot lähetään ekan kerran. Mutta siellä on ihan eri rodut odottamassa sitten. Joo. Star Control oli se projekti. Niin kuin. Joo. Nyt on taas tämmöinen prinsemaailman näköinen. On joo. Chondrite, no just. Useless World. Se niin, on hyvä, se olisi ollut aika kuvaava. Ja varmasti joo, niin kuin taidettiin jossain jaksossa puhukin, että on niitäkin, jotka on koko galaksin kerännyt tyhjäksi mineraaleista. No joo, siis tässä maailmassa on todella outoja ihmisiä, jos rupeaa oikeasti etsimään, niin varmasti on joku kerännyt. Louhinut joka ikisen planeetan tyhjäksi. En tiedä, olisiko mahdollista edes. Aika voi tulla vastaan. Niin, mutta voisin ottaa ehkä se haasteeksi, että siinä samalla ikään kuin
Mutta toisaalta, loppuuko tämä peli siis kokonaan? Tavallaan, että tuleeko Game Over ruutua, jos... Mä en tiedä. Että niin kuin periaatteessa vaikka tulisikin käkättimään, niin... Vai jättääkö se vaan voittamattomaan niin, tilaan niin. Se peli, niin. Että jos on tärkeämpää mammona omistaminen kuin mikään muu, niin... Siinä on jollekin katsojalle... Kommenttikenttään, jos oot sen tehnyt, niin ei muuta kuin... Tai oot kuullut edes. Tai jos et oo tehnyt, niin... Hopi tekemään. Oi saakeli. En lähde yhden takia näin tuhlaa ukkoja ja bensaa. Ennen kaikkea bensaa. Me ollaan muuten aika vähän tutkittu tästä galaksista. Meillä on vielä valtava määrä rotuja ja on kyllä erittäin surullisia tarinoita edessäpäin. Oho, mutta en mä tiedä. No, on sitä testi mielessä. Katsotaan, onko nämä jotain ihan hullua verenhimoa. Mitä ovat? Kaksi biodata. Nuo harvestoijaan tuolta, niin keretään tappaa miehistö siinä ajassa. Kyllä. Älyttömän huonoja mineraaliplaneettoja on ollut nyt meillä. No. Nyt on taas totta maa. Hei, mut... Mitäs nämä vihreät löntit oli? Ne on sitä semmoista keskikuraa. No kukaasseja. Katoppas. Kahdeksa. Mitäs noin? Kolme. No. Kun nyt täällä ollaan, niin... Eikä tää tolkuttoma vaarallinen oo, että tää voi mokata vaan sillä, että on liian ahne. Niin. Ja sehän, sitähän me se ollaan, onnistu, että... Se kyllä. Kyllä me tää tapettua saadaan. Vielä puolet ukkoja jäljellä enää varmaan ihan niin hetkessä. Ja sitten mehän voidaan siirtää tuolta noita onnekkaita niin... Ei kun niinkä, kato sehän meillä oli ideana, kun me otettiin noita aluksia niin paljon, että ei tarvi laittaa kaikkia pääaluksia. Esimerkiksi Zogfotit varmaan riemusta kirkuen tulee hommiin tänne meille. Nyt jää 6. Ridiculous 6 jäi tonne nyt. Tämä aluksi ei. Jälleen kerran siellä saat pokeriringin aikaa. Ai jumalauta. Nyt me otetaan muuten. Manifesto. Rosteros. Sieltä Zogfotit. Tervetuloa tänne emoalukselle. Kapteeni saa jäädä yksin sinne ihmettelemään. Noi. Ja ihan muuten tiedoksi Zogfotille, että alukset romutetaan heti, kun päästään kotiin, että... Vai pitikö tätä sanoa niille ollenkaan? Oliko mulla tää kommi päällä? Kommit oli päällä, perki. Toi vihreä romuhan oli ihan sellainen, ei se ollut ihan... Joo, päällä. Ei se ihan kuraa ole, eikä tosi niinkään. 4 ja 5. Eli meillä on nyt probejen tuhoamiskoodit hankittuna. Meidän pitää katsoa se, että sitten kun meillä on paremmat aseet, niin me ei välttämättä haluta tuhota niitä, kun niistä saa se 5,5 ruplaa. Joo, kyllä se on yllättävän hyvä saalis. Luotti ruumia. Jep. No. No. Siis tää on muuten härski tää, että kun näissä aluksilla on vaan tää, mitä, onks se nyt sitten 16 eri suuntaa, mihin ne voi osoittaa. Onko sitäkään? Onko peräti tyyliin niin kuin 8? Taitaa olla 16, joo. Niin, se on aika tiukka. Mutta sitten jos se muuttaisi pois, niin se muuttaisi tämän pelin niin kuin meleen luonnetta ihan täysin. Joidenkin alusten, jonkun verran, niin kuin, joo, kyllä. Joidenkin alusten niin kuin edut katoaisi kuin Pieru Saharaa ja jotkut olisi ihan tappokoneet. Mä muistan, että oliko kolmosessa jo muutettu sitä, että se on vähän portaattomampi se. Persikka. No. Täällä ei kovin vaarallista, niin otetaan noin talteen. Tai katsotaan kuinka vaarallista. Niin voihan. Paitsi, eikö meillä ollut joku, mikä suojaa nyt noita biologisia? Eikö se ollut se, mikä me napattiin noita? Ei meillä vielä oo. Mä muistan, että joku me ostettiin ja nimenomaan eikö se ollut mikä suojaa. Kato ne suoja, eri elementit suojaavat. Nyt tulee sellaisen kilpisymboleina tuonne aluksen viereen näkyviin. Niitä meillä ei ole vielä mitään. Ei kun helkkari, se oli tämän meidän Earthling Cruiserin se joku, ei kun oman aluksen joku lasersysteemi, mikä tuli
Mikä ton tällipaju vai mikä se oli se? Tällipaju. Eikö se ollut joku tossa Harry Potterissa joku sen? Tää on näyttänyt cheerleader-pajulta. Jotain litsaripensaita. Joo, no, mut ne ammutaan nyt kuitenkin biomassaksi. Sinne jäi yksi tommonen kalsiumköntti, mutta ehkä me eletään ilmankin sitä. Onks toi musta planeetta tossa kolmannella kiertoradalla? Tuolla. Niin käydäänkö kattoo? Mua on vähän kiinnostunut. On, se ei täällä missään muuallakaan. Kinostelee. On muuten tosi synkkä meininki. On, se on joku kunnon Blackis-planeetta. No onpa kyllä. Onko tää Oceanburn no, muuten? Vähän niinku täällähän saattais olla jotain kassivaraneja. Tää on kunnon. Yksi täällä radioaktiivinen. No. Käy vaan keskuun. Aika muista. Urani. Uraniköntti. Joo. Mukaan siellä oli joku rotu, mikä on kehittänyt ydinpommia ja tuhonnut itsensä sillä. Niin se voi olla. Jokaisella planeetalla on tarinansa. Joo. Aha, meitä lähestytään. Taitaa olla Brobeni. Se odottaa meitä, kun tullaan pois. Niin tekee. Hei, nyt on... Onko? On tosi pinkki. Ui jui. Ui saakeli, että on kirkkaan näkö. Radioactive. Ai ai, miten maukasta. Chokfotit pääsee saman tien hommiin. Ne onkin oikein taitavia kerääjiä. Paljon parempia kuin meidän hyödyttömät ihmiskeräilijät. Kannattaa nuo keräilijät tuoda näköjään ulkomailta tässä. Kyllä. Tekee saman mut halvemmalla. Tai itseasiassa paremman mut halvemmalla. Ei kuule perusmaapallolaisille enää tämmönen radioaktiivisten jätteiden keräily maistu. Ennen ei vanha. Sinä, ne on ammattiliitot niskossa samankin. Niin. Sitä pitäisi maksaa rupla per kilot. No joo. Primordial, eikö se tarkoita tämmöstä niin kuin jotain alkukantasta, että niin. Siellä on jotain niinku... Taas on ultramarineja. Onko noin... Mitä? Joulukuusia. Oho. Ei jumalista. Jos käy kerään noin siniset skeidat tosta. Joo, ja häippästään tää. No se menee niin pitkään tappaen, niin se saa niin joo. Vähän, että meihin kerkee iskeä salama. Se on per... Mikähän se olisi? Ei, joku chokfotti kielellä lurppi varmaan sitä tulitusnappulaa. No niin. Ei saanut kiinni. No se on jotain karmivaa noissa tutkakohteissa, kun on tuonne musta reikä, niin, mikä no johtaa vaan. Ja kun niissä ei ole mitään dataa, mitä niin, voi... siellä on jotain. Nopeudesta voi niin. Joskus päätellä jotain, mutta ei aina sitä. Ihan hauska tämmönen pelitekninen ratkaisu. Tää on jännä pelitekninen ratkaisu, että on punainen tää hyperspace. Niin, no... Yleensä hyperavaruus tuppaa ole aina jonkun tietyn värin. Eikö Babylon 5 ollut myös punainen hyperavaruus, muistelisin näin. Suoraan aurinko. Ja Spaceballsissa oli Scotti Ruut. Niin oli. Katohan. Jaha. Katos vaan. Enpä muista tämmöstäkään nähneeni, että niitä olisi tälleen niinku. En oo muuten mäkään tainnut nähdä. Oho. No. Yleensä tulee hyperavaruus. Kokeillaan sen koodia. Joo. We shall not harm you. No että todellakaan. Että muuten joo. Ota siitä. Engaging self-destruction circuitry. Kaboom, motherfucker! Kato, sen rahankin saa siitä. Kato, niinpä saa. Ei huono. Ei huono. Nythän mä kuulen mennä terveen. Ai jumalauta, joka ikistä vastaan tulevaa skannataan. Ei, noita teknologiikkaa. Kutosen tektoniks. Siinä on muutama liikaa. En muista kyllä ikinä nähnis Lylandroa niinku tälleen skannailemassa planeettaa, mutta... Joo. No, ei se. Lantamaailma. No siellähän on hirveet tektoniikat. No niin on. Toki on semmonen, että ihan ehdottomasti kiljua vinkua hyvä sinne, jos olisi ollut...
kiljua vinkua hyvä. Joo. Sinne olisi ollut... Olisi ollut tota... Kyllä. Aina pitää vetää noin kierrokset. Pikku kiepit, joo. No eikä mitään. No, saatte fuolin näinkin menemään. Niin, hei, toi on muuten Treasure World. Onko? Eikä ole. Oisko? Saattaa olla. On. Näyttää. Auric World vai Treasure Planet, kumpi? Kyllä, kultaa. Treasure World. Mitä? Onks tää rohmuttu tyhjäksi jo? Voisko olla, että me on käyty itse täällä? Ei me näin pitkällä olla itse käyty. Ei, täällä on joku muu rosvo ollu. Hoh. Mikä röykkäys? Tuolla lailla tyhjentää planeettoja, mihin ei oikeastaan mitään lupaa mennä. Meillä olisi ollut paljon käyttöä sille. Niin, tässä yritetään pelastaa galaksia. Niin. Ei mitenkään ahneesti ostaa ruplilla, vaan jotain uutta saunaosastoa tänne. Kusetus ja paha sellainen. Mä vähän luulisin, että kun me käydään katsoa se tästä pari Rainbow Worldia, niin me voitaisiin sitten mennä Melnorun me kanssa porisemaan ja tota, ottaa alukseen sellaiset boosterit, että oksat helvetti. Mä kohta epäilen, että mä skannereissa on jotain vikaa. Kun... Mitä niin? Ei löy mitään. Radioakti. Ei, mitä helvettiä? Eikä voiko mukaan olla, että me ei ole käyty näitä tyhjentämässä? No tää vaikuttaa siltä, että me oltais käyty täällä, mutta... Alpha Pegasi. No ehkä se voi jostain kuvanauhalta todentaa. Ei mun mielestä olla näin pohjoisessa käyty täällä tuolla nurkassa. Vai käytiinkö muuten nää nappaa ennen kuin mentiin Ariloo sinne? On ihan nurkki. Mahdollista. Vähän viittaisi sieltä, koska tota niin... Mutta... Beta-Pegasissa ei ole varmasti käyty, koska meillä on... Niin, se olisi kyllä, yhtään, joo. Ei ole yhtään tota Rainbow Worldia tullut vielä vastaan. Mä määräsin ton meidän kirjanpitäjän heitettäväksi ilmalukkoon. Painako nappulaa, pistetään kaveri pihalle. Pistetään kaveri pihalle. Tuosta paina. Noin. Paitsi, että... Luovalla kirjanpidolla. Avallansa kukaan ei... Niin, huotoisi. Mutta se saattoi olla joku sen omainen, joka katteli siitä lukon takaa. Mutta nyt on mehevän näköinen. Kyllä, se on juurikin semmonen. 606 astetta. No, jokainen riski on mahdollisuus. Se on totta, on meillä kaksi länderiäkin. Niin. No, me saatiin nää koordinaatit. Se, no sehän on, se sit, on, sitä me tultiin hakemaan. Se on se tärkein nyt. Rainbow World, ne on kyllä oikein miellyttävä juttu. Ja siinä voisi ollakin aika semmonen hyvä kohta tämän jakson lopettamiseen. Elikäs tota niin, me saatiin tää tuhokoodi. Kokeiltiin sitä, löydettiin tota niin Rainbow World, ja nyt me jäädäänkin tänne sitten, nimittäin tämän takia jäädään nyt vielä rohmuamaan kaikkea kamaa, mutta me nähdään ensi jaksossa. Heissan. Saas säkin jotain? No heissan, jatketaan seuraavaa Rainbow Worldin sitten ensi jaksossa. Huuhaa, kultaa.